Tein ensimmäisen miljoonani 40-vuotiaana ja ensimmäisen miljardini 75-vuotiaana, eikä ero näiden välillä ollut nero tai onni. Ero oli siinä, että lopetin typerien virheiden tekemisen. Useimmat ihmiset etsivät epätoivoisesti rikastumisen salaisuutta, täydellistä osaketta, oikeaa ajoitusta tai maagista vinkkiä. Totuus on, ettei sellaista ole. On vain lista virheitä, jotka toistuvat sukupolvesta toiseen, ja jos vältät ne, voitat pitkässä juoksussa lähes automaattisesti. Olen nähnyt 60 vuoden ajan, miten älykkäät ihmiset tuhoavat oman taloudellisen tulevaisuutensa tekemällä samoja virheitä uudestaan ja uudestaan. Vielä pahempaa on se, että suurin osa ihmisistä tekee näitä virheitä juuri nyt, tietämättään. Nämä eivät vie sinulta kuukausia tai vuosia, ne vievät vuosikymmeniä elämästäsi. Tämän videon tavoitteena ei ole pelotella sinua, vaan näyttää, miten pienetkin ajattelutavan muutokset voivat muuttaa koko elämäsi suunnan. Ja jotta ymmärrät, miksi tämä on niin tärkeää, meidän täytyy aloittaa ensimmäisestä virheestä, joka hidastaa lähes kaikkien matkaa kohti vaurautta. Useimmat 50-vuotiaat ajattelevat, että 500 000 euroa on suuri raha. Se kuulostaa turvalliselta, lähes mukavalta summalta, joka riittää kyllä eläkkeelle. Mutta todellisuus on täysin toisenlainen. Kun ymmärrät, miten 4% nostosääntö, inflaatio ja elinkustannukset toimivat yhdessä, huomaat nopeasti, että 500 000 ei ole turvallinen määrä, se on vaaravyöhykkeen alarajaa. Finanssisuunnittelijat käyttävät usein 4% sääntöä turvalliseen vuosittaiseen nostoon. Se tarkoittaa, että 500 000 tuottaa vain noin 20 000 euroa vuodessa. Se on 67 euroa kuukaudessa. Pystytkö oikeasti elämään sillä? Ehkä, jos omistat kotisi, sinulla ei ole velkaa ja elät erittäin säästeliäästi, mutta useimmille se ei riitä edes peruskuluihin. Ja tämä on vasta jäävuoren huippu. Inflaatio syö ostovoimaa hiljaa, mutta jatkuvasti. Se, mikä näyttää riittävältä tänään, tuntuu 75-vuotiaana enää puolikkaalta. Samalla elinkustannukset, asuminen, terveydenhuolto, ruoka, energia nousevat nopeammin kuin ihmiset haluavat uskoa. Kun tämä matematiikka paljastuu, moni ymmärtää liian myöhään, että 50-vuotiaana ei olekaan vielä turvassa, vaan juuri siinä kohdassa, jossa väärät päätökset voivat tuhota koko loppuelämän taloudellisen vakauden. Ja ongelma kasvaa jyrkästi, jos säästöjä on alle 500 000. Seuraavaksi haluan näyttää sinulle 2 miehen tarinan, jotka aloittivat lähes samasta pisteestä, mutta päätyivät täysin eri todellisuuksiin. Tunnen 2 miestä, jotka täyttivät 50 vuotta samana vuonna. Heidän tilanteensa oli lähes identtinen. Davidilla oli säästöjä 475 000 euroa ja Richardilla 525 000. Vain 50 000 euron ero, summa, joka ei näytä ratkaisevan mitään pitkällä aikavälillä. Mutta heidän ajattelutapansa ja päätöksensä olivat täysin erilaisia, ja juuri siitä heidän kohtalonsa määräytyi. David näki luvut ja pelästyi. Hän ymmärsi, että jos hän jatkaisi samalla tavalla, hän ajautuisi köyhyyteen eläkkeellä. Pelko muuttui voimaksi ja hän päätti toimia välittömästi. Richard taas näki 525 000 euroa ihan hyvänä summana. Hän tunsi olonsa mukavaksi eikä muuttanut mitään. Ei säästöjä, ei uusia tuloja, ei pienennyksiä menoissa. Hän vain jatkoi kuten ennenkin. 15 vuotta myöhemmin David jäi eläkkeelle 2,8 miljoonan kanssa. Richard taas työskentelee yhä 72-vuotiaana säästöjen kutistuttua lähes olemattomiin elinkustannusten ja inflaation takia. He aloittivat samasta pisteestä, heidän lopputuloksensa olivat kuin eri maailmoista. Ja syy tähän löytyy yhdestä asiasta, siitä, mitä he tekivät vuosien 50 ja 65 välillä. Seuraavaksi näytän sinulle,
miksi useimmat 50-vuotiaat eivät koskaan saa tätä oivallusta ajoissa. Useimmat 50-vuotiaat eivät epäonnistu siksi, että he olisivat tehneet yhden suuren virheen elämässään. He epäonnistuvat siksi, että he ovat tehneet kymmeniä pieniä päätöksiä, jotka ovat kasautuneet vuosikymmenten aikana, ja juuri 50 vuoden iässä nämä päätökset alkavat näkyä ensimmäistä kertaa armottomalla tavalla. Monet kuvittelevat, että vielä on runsaasti aikaa kiriä kiinni, mutta todellisuudessa 50–65 vuotta ovat taloudellisesti elämäsi ratkaisevimmat 15 vuotta. Yleisin virhe on aliarvioida, kuinka paljon rahaa eläkkeellä oikeasti tarvitaan. Toinen vaarallinen virhe on luottaa siihen, että tulot kasvavat myöhemmin tai että jotain hyvää tapahtuu. Kolmas virhe on kuluttaa samalla tavalla kuin 30- tai 40-vuotiaana, vaikka taloudelliset realiteetit ovat täysin muuttuneet. Neljäs virhe on uskoa, että inflaatio on vain pieni häiriö, vaikka todellisuudessa se puolittaa ostovoiman 20–25 vuodessa. Lisäksi moni jatkaa elämäänsä kuin mikään ei olisi muuttunut, vaikka laskelmat huutavat punaista. He eivät pysähdy katsomaan omaa tilannettaan rehellisesti ja siksi he eivät myöskään tee tarvittavia muutoksia. Mutta jotta ymmärrät, kuinka paljon sinun pitäisi oikeasti olla säästänyt tähän mennessä, meidän täytyy siirtyä seuraavaan osaan siihen, mikä on todellinen tavoiteluku turvalliselle eläkkeelle. Jos haluat ymmärtää, oletko oikealla tiellä vai vaaravyöhykkeellä, sinun täytyy ensin tietää selkeä tavoiteluku. Useimmat ihmiset arvioivat tämän täysin väärin. He kuvittelevat, että 500 000 tai jopa 700 000 riittää. Mutta kun tarkastelemme todellista elämää, asumista, ruokaa, vakuutuksia, terveydenhuoltoa, kulutusta, odottamattomia menoja, huomataan, että todellisuus on paljon ankarampi kuin optimistiset arviot. Turvalliseen, vaatimattomaan, mutta stressittömään elämään eläkkeellä tarvitaan yleensä noin 40–60 000 euroa vuodessa. Ja 4% nostosääntö tarkoittaa, että tämän tulotason saavuttamiseen tarvitset 1,5 miljoonan euron sijoitusvarallisuuden. Tämä ei ole ylellisyyttä, tämä on minimitaso, jolla voit elää ilman jatkuvaa huolta loppuun asti. Jos olet 50-vuotias ja sinulla on 500 000 euroa, olet noin 1/3 matkasta kohti turvallista eläketasoa. Se ei ole katastrofi, mutta se ei myöskään ole turvassa olemista. Jos taas tavoite on lähempänä 60 000 vuodessa, tarvitset 1,5 miljoonaa, eli vielä 1 miljoonan lisää seuraavien 15 vuoden aikana. Tämä saattaa kuulostaa suurelta kuilulta, mutta on tärkeää nähdä tarkalleen, mitä tapahtuu, kun säästämäsi määrä on selvästi alle tämän tason. Seuraavaksi tarkastelemme juuri sitä, ja tässä kohtaa matematiikka muuttuu todella pelottavaksi. Tähän mennessä olet nähnyt, miksi 500 000 euroa 50 vuoden iässä ei ole turvallinen taso. Mutta todellinen ongelma alkaa silloin, kun säästöjä on selvästi vähemmän. Monet 50-vuotiaat uskovat olevansa ihan hyvin pärjääviä, vaikka heillä olisi 200 000 tai 300 000 euroa säästöissä. He eivät ymmärrä, että nämä summat johtavat käytännössä väistämättä vaikeuksiin eläkkeellä. Katsotaanpa matematiikkaa. Jos sinulla on 300 000 euroa ja noudatat 4% nostosääntöä, saat vain 12 000 euroa vuodessa, 1 000 euroa kuukaudessa. Sosiaaliturva voi lisätä noin 18 000 euroa vuodessa, mutta kokonaisuus on silti vain noin 30 000 euroa vuodessa. Useimmissa maissa se on käytännössä köyhyysraja, ja tämä tarkoittaa ei matkustelua, ei joustoa, jatkuvia taloudellisia huolia ja usein myös terveydenhuollosta tinkimistä. Entä jos sinulla on 200 000 euroa, 4% tuottaa vain 8 000 euroa vuodessa. Yhdistettynä sosiaaliturvaan olet noin 27 000 euron tasolla. Elämästä tulee erittäin tiukkaa ja pienikin yllätys voi suistaa sinut taloudelliseen kriisiin. Jos säästösi ovat 100 000 euroa tai alle, matematiikka on lohdutonta.
Sijoitusten tuotto ja sosiaaliturva eivät riitä kattamaan edes perustarpeita, ja seurauksena on lähes aina työn jatkaminen 70- tai 80-vuotiaaksi asti. Juuri tässä kohtaa moni herää todellisuuteen, mutta usein vasta liian myöhään. Seuraavaksi kerron sinulle, miten David onnistui kääntämään tilanteensa täysin ja mitä 7 radikaalia muutosta hän teki pelastaakseen tulevaisuutensa. Richardin tarina näyttää aluksi paljon rauhallisemmalta kuin Davidin. Hänellä oli jopa hieman enemmän säästöjä, 525 000 euroa, ja hän uskoi vakaasti olevansa ihan hyvässä tilanteessa. Mutta juuri tämä mukavuuden tunne johti hänen suurimpaan virheeseensä. Hän ei muuttanut mitään. Ei säästöjä, ei lisätuloja, ei menojen karsimista, ei ainoatakaan tietoista päätöstä parantaa tulevaisuuttaan. Richardin 525 000 euroa kasvoi 15 vuodessa noin 1,6 miljoonaan euroon, jos markkinat tuottivat keskimäärin 8%. Se kuulostaa hyvältä, kunnes ymmärrät, että hänen elämäntapansa kulutti vuosittain yli 110 000 euroa. 4% nostosäännöllä hänen sijoitusvarallisuutensa tuotti vain 66 000 euroa. Sosiaaliturvan kanssa hän pääsi ehkä 84 000 euroon, mutta sekään ei riittänyt kattamaan elämäntapoja, joita hän ei ollut koskaan valmis muuttamaan. Tämän seurauksena Richard joutui jatkamaan työskentelyä 70 ikävuoden jälkeenkin. 72-vuotiaana hän oli väsynyt, stressaantunut ja katui sitä, ettei ollut tehnyt muutoksia aikana, jolloin niillä olisi ollut merkitystä. Davidin ja Richardin ero ei ollut lähtötilanteessa, se oli toiminnassa. Ja juuri tämä ero muuttuu vieläkin dramaattisemmaksi, kun katsomme ihmisiä, joilla on vain murto-osa heidän säästöistään. Seuraavaksi siirrymme tilanteeseen, jossa säästöjä on vain 100 000 tai vähemmän, ja tässä kohtaa matematiikka muuttuu todella synkäksi. Kun säästöjä on 100 000 euroa tai vähemmän 50 vuoden iässä, matematiikasta tulee armotonta. Monet ihmiset tässä tilanteessa ajattelevat, että aina on aikaa kiriä, mutta todellisuudessa he ovat jo kriisin ovenraossa. 100 000 euroa 8% vuosituotolla kasvaa 15 vuodessa vain noin 317 000 euroon. 4% nostolla tämä tuottaa noin 12 000 euroa vuodessa ja sosiaaliturvan kanssa ehkä yhteensä 30 000 euroa. Se ei riitä kunnolliseen elämään missään päin läntistä maailmaa. Tämä ei ole enää eläkkeelle jäämistä. Tämä on selviytymistä. Jokainen pieni kuluerä muuttuu stressiksi, jokainen sairastuminen riski, jokainen äkillinen meno uhaksi. Ja tässä vaiheessa useimmat ymmärtävät todellisen tilanteensa, mutta usein vasta silloin, kun muutosten tekeminen on jo äärimmäisen vaikeaa. Silti on olemassa ihmisiä, jotka onnistuvat kääntämään tilanteensa täysin. Maria on täydellinen esimerkki. Hän oli 50-vuotias ja hänellä oli vain 90 000 euroa säästöjä. Hän teki rajun päätöksen muuttaa elämänsä suunnan. Hän pienensi asumiskulunsa murto-osaan, otti ylitöitä, työskenteli 50 tuntia viikossa ja sijoitti lähes kaiken ylimääräisen. 10 vuodessa hän nousi miljoonaluokkaan ja 65-vuotiaana hänellä oli jo 1,7 miljoonaa euroa. Useimmat eivät kuitenkaan ole valmiita tällaiseen uhraukseen. He valitsevat mukavuuden nyt ja köyhyyden myöhemmin. Juuri siksi seuraava luku on ratkaiseva. Konkreettinen toimintasuunnitelma, joka voi pelastaa tulevaisuutesi, vaikka olisit pahasti jäljessä. Jos olet 50-vuotias ja sinulla on alle 500 000 euroa säästöjä, sinulla ei ole varaa improvisoida. Tarvitset selkeän, konkreettisen suunnitelman, joka alkaa tänään, ei ensi viikolla, ei ensi kuussa. Ensimmäinen askel on laskea tarkka eläketavoitteesi. Se on yksinkertaista. Haluamasi vuositulo jaettuna 0,5. Jos tavoitteesi on 60 000 euroa vuodessa, tarvitset 1,5 miljoonaa. Kirjoita tämä numero ylös. Toiseksi, laske säästövajeesi. Tavoite miinus nykyiset säästösi.
Tämä on määrä, joka sinun täytyy rakentaa seuraavien 15 vuoden aikana. Kolmanneksi, laske paljonko sinun täytyy säästää vuosittain päästäksesi tavoitteeseen 8% tuotoilla. Yleensä 1 miljoonan euron saavuttaminen 15 vuodessa vaatii noin 40 000 euron vuosittaisia sijoituksia. Jos nykyinen tulosi ei riitä tähän, sinulla on 2 vaihtoehtoa. Leikkaa menoja tai nosta tulojasi, mieluiten molempia. Tämä johtaa 4. askeleeseen. Tarkastele tarkasti nykyisiä meno- ja tulotietojasi. Asuminen, autoilu ja ruoka ovat suurimmat kuluerät. Kaikista näistä voi leikata merkittävästi. 5. automatisoi sijoittaminen. Siirrä rahat sijoituksiin heti palkkapäivänä ennen kuin ehdit käyttää niitä mihinkään muuhun. 6. sijoita kasvupainotteisesti. 70% osakkeisiin, 30% korkoihin on yleinen suositus tässä iässä. 7. seuraa nettovarallisuuttasi joka kuukausi. Kun näet sen kasvavan, motivaatio kasvaa mukana. Lopuksi hanki vastuukumppani, joka pitää sinut rehellisenä ja kurinalaisena. Seuraavaksi puretaan kaikki yleisimmät tekosyyt ja miksi mikään niistä ei muuta matematiikkaa. Tässä vaiheessa useimmat ihmiset alkavat esittää samoja vastalauseita. En pysty säästämään 40 000 euroa vuodessa. Minulla on lapsia yliopistossa. Haluan nauttia elämästä nyt. Mutta on ymmärrettävä yksi asia. Matematiikka ei välitä tunteista eikä selityksistä. Se toimii samalla tavalla riippumatta siitä, kuinka hyvältä tai huonolta totuus tuntuu. Jos pystyt säästämään vain 10 000 euroa vuodessa, mutta tarvitset 40 000, sinulla on 3 vaihtoehtoa. Ansaita enemmän, säästää aggressiivisemmin tai hyväksyä, että jäät eläkkeelle myöhemmin tai pienemmällä tulotasolla. Nämä ovat faktat. Ei ole olemassa 4 helppoa vaihtoehtoa. Moni sanoo myös, mutta lapseni tarvitsevat apua. Totuus on kuitenkin tämä. Lapset voivat hakea lainoja, käydä töissä tai valita edullisemman koulun. Sinä et voi ottaa lainaa eläkkeelle. Ja jos uhraat oman tulevaisuutesi heidän koulutuksensa vuoksi, he joutuvat myöhemmin auttamaan sinua taloudellisesti, mikä tekee tilanteesta vielä raskaamman kaikille. Toiset sanovat, haluan elää nyt, en lykätä kaikkea tulevaisuuteen. Se on täysin sallittua, mutta silloin sinun täytyy hyväksyä, että työvuodet jatkuvat pitkälle 70 ikävuoden jälkeen. Et voi saada sekä täyttä nautintoa nyt, että helppoa elämää myöhemmin, ellei tulosi ole poikkeuksellisen korkea. Seuraavassa luvussa annan viimeisen, tärkeimmän varoituksen ja ratkaisevan valinnan, jonka jokainen 50-vuotias joutuu tekemään. Olet nyt elämäsi taloudellisessa taitekohdassa. 50-65 vuoden väli ei ole vain seuraavat vuodet. Se on koko loppuelämäsi kannalta ratkaisevin ajanjakso. Se, mitä teet tänään, määrittää, nautitko eläkkeestä vai pelkästään selviydyt siitä. Olen 91-vuotias ja olen nähnyt saman tarinan toistuvan satoja kertoja. Ne, jotka toimivat ajoissa, elävät turvassa ja rauhassa. Ne, jotka viivyttelevät, työskentelevät uupuneina vielä 72-vuotiaina ja kysyvät itseltään, miksi eivät tehneet muutoksia silloin, kun vielä ehtivät. Jos sinulla on alle 500 000 euroa säästöissä, olet vaaravyöhykkeellä. Et kriisissä vielä, mutta yhden sairauden, yhden työpaikan menetyksen tai yhden markkinalaskun päässä täydestä katastrofista. Aika ei ole puolellasi. Jokainen kuukausi viivettä maksaa sinulle 10 000 euroja tulevasta eläkkeestäsi. Et voi siirtää tätä päätöstä huomiselle. Huomenna olet 51 kuukausi. Ensi kuussa olet 2 kuukautta vanhempi. Aika ei pysähdy. Nyt on hetki toimia. Jätä kommentti, ikäsi ja säästöjesi määrä. Kerro myös, mitä Davidin 7 askeleesta otat käyttöön ensimmäisenä. Ne, jotka toimivat, muuttavat tulevaisuutensa. Ne, jotka eivät, kulkevat Richardin tietä. Valinta on sinun juuri nyt.
Tämä virhe on hiljainen, näkymätön ja tuhoisampi kuin mikään muu. Suurin osa ihmisistä luovuttaa juuri silloin, kun heidän sijoituksensa ovat siirtymässä todelliseen kasvuvaiheeseen. Ensimmäiset vuodet ovat hitaita, jopa masentavia. Sijoitat kurinalaisesti, mutta tuotto näyttää pieneltä ja markkinoiden heilunta syö kärsivällisyyttäsi. 5 vuoden jälkeen katsot saldoasi ja ajattelet, tämäkö kaikki, olenko tehnyt tämän turhaan? Mutta compounding ei palkitse kärsimättömiä. Se palkitsee sinnikkäät. Ensimmäinen 10 vuotta on pelkkää valmistautumista. Seuraavat 10 vuotta ovat rakentamista. Ja 2 viimeistä vuosikymmentä ne ovat se vaihe, jossa varallisuus kasvaa nopeammin kuin pystyt ymmärtämään. Silti juuri tuolloin ihmiset lopettavat. He turhautuvat, vaihtavat strategiaa, yrittävät onneaan jossain toisessa sijoitusluokassa ja aloittavat nollasta uudelleen. He eivät anna compoundingille tarpeeksi aikaa muuttaakseen pieniä voittoja eksponentiaalisiksi tuloksiksi. Olen nähnyt tämän koko elämäni. Ihmiset ovat senttien päässä miljoonista, mutta koska he eivät näe välitöntä edistystä, he luovuttavat. He eivät epäonnistu siksi, että strategia olisi huono, vaan siksi, etteivät he pysyneet siinä tarpeeksi pitkään. Ja juuri tästä syystä meidän täytyy seuraavaksi ymmärtää aikajänteen todellinen merkitys, miksi 30 vuotta ei ole yläraja, vaan vähimmäisvaatimus. Useimmat ihmiset ajattelevat, että sijoittamisen kuuluu tuottaa tuloksia muutamassa vuodessa. He kuvittelevat kuosi 5 vuoden olevan pitkä aika. Todellisuudessa se on vasta lämmittelyä. Vaurastuminen ei ole sprintti, vaan maraton, ja 30 vuotta ei ole tavoite, se on lähtötaso. 30 vuotta antaa compoundingille juuri riittävästi aikaa muuttua silminnähtäväksi. Ensimmäiset vuodet tuottavat vain pieniä muutoksia. 10 vuoden jälkeen salkku alkaa kasvaa, mutta ei vielä dramaattisesti. Vasta 20-30 vuoden kohdalla kasvu kiihtyy tavalla, joka tuntuu melkein epärealistiselta. Tämä vaihe on se, missä todellinen vauraus syntyy, ei alussa, vaan lopussa. Siksi strategian vaihtaminen muutaman vuoden välein on varallisuuden rakenteellinen tuho. Aina kun aloitat alusta, nollaat compoundingin vaikutuksen ja siirrät saavutuksiasi vuosilla eteenpäin. Sinun täytyy antaa ajalle aikaa. Ja juuri tämän ymmärrys johdattaa meidät lopulliseen päätelmään. 7 virheen välttäminen ei tee sinusta rikkaaksi nopeasti, mutta se tekee sinusta väistämättä rikkaan pitkällä aikavälillä. Kun katsot taaksepäin kaikkia näitä 7 virhettä, yksi totuus nousee esiin. Vaurastuminen ei ole mysteeri, eikä se vaadi neroutta. Se vaatii virheiden välttämistä, kurinalaisuutta ja uskollisuutta pitkäaikaiselle suunnitelmalle. Kun poistat typerät päätökset elämästäsi, viisaat päätökset syntyvät melkein itsestään. Et tarvitse täydellistä ajoitusta, et markkinoiden ennustamista, et salaisia vinkkejä. Tarvitset vain kyvyn olla tekemättä asioita, jotka tuhoavat varallisuutesi ennen kuin se ehtii kasvaa. Jos vältät ylireagoinnin, kiireen, monimutkaiset sijoitukset, liialliset kulut, tunnesijoittamisen ja luovuttamisen ennenaikaisesti, olet jo voittanut puolet pelistä. Loput tulee ajasta, kärsivällisyydestä ja siitä, että jatkat eteenpäin silloinkin, kun kukaan muu ei jaksa. Tämä ei ole nopea matka, mutta se on varma matka. Ne, jotka sitoutuvat siihen 30 vuodeksi, kuuluvat lähes väistämättä taloudellisesti vahvimpien joukkoon. Vältä nämä virheet, pysy suunnitelmassa ja anna ajan tehdä työnsä. Sinun ei tarvitse olla nero rikastuaksesi. Riittää, että et ole typerys.